Saitko ylös, mitä sun kehossa tapahtuu? Skannasitko vielä, että onko siellä kipuja? Ja tuntuuko, että vaikka väsymys saa vallan tai alaselkä kivut pahenee tai sit sä vaan menet semmoiseen kyttyrään ja syttyrään ja sä vaan teet niitä yhtä kovempaa ja sä vaan hakkaat sitä konetta, että kyllä nää tästä tulee tehtyä. Ja jos sä katsot aikaa taaksepäin, niin sä huomaat, että okei, no tilanne on pysynyt samana. Ehkä sä oot saanut ne tehtyä, mutta jos sä oot täysin rehellinen itsellesi, niin voitko sinä hyvin? Ja tämän jälkeen sä tiedät, tunnistat nämä hetket, että okei, tämä on se, josta se mun tulevaisuus lähtee muuttumaan. Ne pienet hetket. Otetaan vielä esimerkki työpaikan ulkopuolelta. Jos sulla on kiire johonkin, sä lähdet ajamaan, sä lähdet soimaamaan toisia autoilijoita, että miten ne on taas niin hitaita tai miten ne ei nyt osaa tehdä tätä tai tätä tai tätä. Sama juttu. Pysähdy. Muista tämä hetki. Tämä ei ole se, jota sä haluat. Sä haluat jotain muuta. Tai jos sulla on konfliktia sun naapurin, sun puolison, sun perheen kanssa. Ja taas sä tunnistat sen hetken, että hei, sä haluat jotain muuta. Ja sun ei tarvitse sanoa sitä ääneen, että sä haluat jotain muuta, sillä se riittää, että sinä tunnistat sen hetken. Ihan kuin sä mielessäsi sanoisit, että ei, tämän on muututtava. Ja sit sä alat huomaamaan, kuinka asiat alkaa muuttumaan.